No niin, kävin Tampereella ja siellä semmoisessa leikkauksessa ja katsos kun ikää myöten tulee tää näkö heikkenee. Mulla on nyt tämmöset lasit, varsinkin auringonpaisteella käytän nyt sitten vähän, ainakin jonkun aikaa, koska toi valoherkkyys on nyt sitten vähän heikompi. Niin, ikään myöten kun tulee, niin tämä näkö heikkenee, ei tahdo nähdä esimerkiksi läheltä jotain asioita sen tähden. Mä luulen, että kaikki iän myötä niin tarvitsee silmille jotain laseja tai mitä on, että harvemmin nuorena, mutta kai nuorillakin on niitä taittovireitä. Niin mulla korjattiin se nyt laserilla tuossa Tampereella ja mä käytän nyt silmätippoja jonkun aikaa. Siinä on määrätynlaiset silmätipat, mitä on. Mutta kun tämä ihmisen ikä on sillä lailla laitettu, että puhutaan tästä ajasta. Meille on jokaiselle annettu aika, 70-80 vuotta. Se koskee yhtä lailla tämä ajan antaminen, on rikas tai köyhä tai kuningas tai kuka tahansa. Eli se aika, jos on nyt nuori ihminen tällä hetkellä, niin se aika tekee tehtävänsä. Ja ruumiissa tapahtuu semmoista heikkenemistä. Ja tämä näkö justiin on yksi semmoinen asia, että se niin kuin rupeaa tarvii niin kuin näköä jotain, että pystyy päivittäisistä jutuista sillain suoriutuu hyvin ja näkee tarkasti ja tämmöistä. Niin tämmöinen juttu mulla tässä on. Ja eilen tosiaan oli siellä Tampereella, nyt on hyvin nukuttu yö ja sillä lailla. Niin nuoret tietysti ajattelee, jos tätä videoa katsoo, että vanhana sitten tarvii silmälaseja. Mutta se elämän kokemus tulee tässä, kun elää tätä elämää, niin jokaiselle tulee yksilölliset jutut. Yksi valitsee yhdenlaisia juttuja siihen ratkaistakseen, esimerkiksi näkökysymyksen. Ja samaten muissakin terveysasioissa harvemmin on ollut täysin tervettä ihan syntymästä. Ja sanotaan, että vanhaksi kun olisi elänyt, niin aina tulee jotain, niin tarvii jollain tavalla ratkoa. No. Tämmöinen asia.